up in the morning and you wake up to a set of circumstances. Eli kun aamulla heräät, niin havainnoit tietyt olosuhteet. To a situation. Jonkinlainen tilanne. It could be to a location, to a partner, to a family. Se voi olla tämä paikka, perhe. And then you go through your day. Ja sitten sinä lähdet menemään päivääsi eteenpäin. Taking your steps. Ottamalla askelia. Dealing with whatever problems arise during the day. Lähtien käsittelemään, mitä ongelmia nyt päivässä ilmeneekään. But A Course in Miracles helps you see that even your daily life is not what it seems. Mutta ihmeiden oppikurssi puhuu siitä, että elämä ei ole sitä, miltä se vaan näyttää. It uses the example of a dream. Se puhuu unesta. Dreaming a dream and thinking you are a human being in the dream. Uneksimista ja unen näkemistä, jossa näet itsesi olevan ihminen. And facing many different challenges and struggles. Kohtaat monia haasteita ja ongelmia. Yeah. But not doubting the reality of the dream. Mutta et epäile yhtään, että tämä uni ei olekaan totta. Sometimes when we wake up from a dream, we are very relieved. Joskus kun heräämme unesta, olemme hyvin helpottuneita. We are happy to know that it was just a dream. Olemme hyvin onnellisia, että tiedämme, että se oli vain unta. And in a way, that's what the Course is asking us to do. Ja sitä kurssi pyytää meitä tekemään. To help us wake up from the dream of this world. Eli heräämään tästä maailman unesta. And experience who we really are. Ja kokemaan, keitä olemme todellisuudessa. Beyond a figure in the dream. Sen hahmon yläpuolella, joka olemme tässä unessa. And so, as I practice very devotedly with the Course in Miracles, eli harjoitan ihmeiden oppikurssia hyvin omistautuneesti. I began to have revelations. Alan saada ilmestyksiä. In which the whole world disappeared from my awareness. Missä koko maailma häviää tietoisuudestani. And everything was pure light. Ja kaikki on vain pelkkää valoa. There were no bodies, no houses or trees. Ei ole mitään kehoja, ei ole taloja, ei puita. And no words. Ei sanoja. It was like piercing through a veil and experiencing a whole new experience. Eli aivan kuin olisin lävistänyt jonkun verhon ja saanut ihan kokonaan uuden kokemuksen. And each time this revelation happened when I was meditating. Ja tämä tapahtui, kun meditoin. So I had an experience of the unreality of the world of form. Eli sain kokemuksen siitä, että tämä muodon maailma ei ole totta. And yet I seemed to come back to the world of form. Ja silti tulin takaisin tähän muodon maailmaan. With much joy and happiness. Mutta meillä oli paljon enemmän iloa ja onnellisuutta. I brought with me the experience of that light in my heart. Toin tämän kokemuksen valosta mukanani sydämessäni. And so it was very easy for me to express this joy and this love that I felt. Minun oli hyvin helppo ilmaista tätä rakkautta ja iloa, mitä koin. Because it was an experience. Koska se oli kokemus. And it truly is still an experience. Ja se on yhä kokemus. So that words can be used to point to this experience. Joten sanoja voidaan käyttää niin kuin osoittamaan kohti tätä kokemusta. And after having this experience, I lost all ambition.
Ja tämän kokemuksen myötä menetin kaiken kunnianhimoni. I couldn't imagine that there was a goal for me in this world. En voinut enää kuvitella, että minulla olisi mitään tavoitteita tässä elämässä. It was more a feeling of this world is not our home. Enemmänkin oli tunne siitä, että tämä maailma ei ole kotini. This world is like an imposter. Tämä maailma on enemmänkin niin kuin huijari. Yeah. It's like that it's fake or it's a trick. Se on vaan tämmöinen jekku. And I need not invest in the world in any way. Ja minun ei tarvitse niinku sijoittaa tähän maailmaan mitään. It was very much like a Beatles song. Se on niin kuin Beatlesin laulu. Let it be, let it be, let it be, hey, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. That's what it felt like. Eli laulun sanat menee, että anna sen mennä. Nämä on viisauden sanoja. And so my parents were saying, so what are you going to do with your life? Eli ne vanhempansa sanoivat, että no mitä ihmettä sä tehdä elämälläsi? If you're just going to let it be. Jos sä vaan annat se olla. And I said, yeah, it will be very interesting to find out. No se tulee olemaan hyvin mielenkiintoista saada selville. And soon it seemed that my parents had expectations for David. Ja pian selvisi, että nämä vanhempien odotukset. But I saw that if I didn't have any expectations, mutta jos minulla ei ole mitään odotuksia, no expectations from my parents or teachers or anything in the world, niin näillä muiden vanhempieni tai opettajieni tai kenenkään odotuksilla, then I was very peaceful. Ei ole mitään väliä, että minä olin vain ihan rauhassa. I could let all things be exactly as they are. Anna vaan asioiden olla niin kuin ne on. And I asked Jesus, I said, how is this going to work? Kysyin Jeesukselta, miten tämä nyt oikein toimii sitten. And Jesus said, trust. Ja Jeesus sanoi, että luota. That's all you need is one thing, and that's trust. Sinä tarvitset vain yhden asian, ja se on luottamus. Trust would settle every problem now. Luota siihen, että jokainen ongelmasi on ratkaistu nyt. That you need not have concern about anything at all in the world. Älä huolehdi yhtään mistään tässä maailmassa. So, for the last, we'll say 23 years, viimeisenä 23 vuotena, which is after I retired, eli sen jälkeen kun jäin eläkkeelle, the trust in the Spirit has been my sole means of support. Eli tämä luottamus, tämä luottamus henkeen on ollut ainoa tukeni. And there has been no problems. Eikä ole ollut mitään ongelmia. The problems was when I was trusting in people and governments. Ongelmia oli vain silloin, kun luotin ihmisiin ja hallitukseen. Ja the only problem in relationships is when you trust human beings, you trust the flesh. Eli ongelma on vaan, kun luotat ihmisiin, niin luotat lihaan. You trust appearances. Eli luotat tähän ilmentymiseen. And that's always disappointing. Ja se on aina pettymys. Sometimes it doesn't take very long at all. So it's been a very joyful journey to learn to trust the Spirit. Eli on ollut hyvin iloinen matka oppia luottamaan henkeen. For example, this gathering. Esimerkiksi tämä kokoontuminen. I don't know the words that will come through the mouth. En tiedä yhtään, mitä suusta tulee. I don't think ahead of time about what topic will I talk about. En mieti etukäteen, mistä tulen puhumaan. I just feel the love and the connection. Tunnen vain rakkauden ja tämän yhteyden. And trust that the words will be given. Ja luotan siihen, että sanat annetaan. And if the words are translated, ja jos ne sanat nyt käännetään, that's okay.
Se on ihan okei. And if they look at me like, what does that mean? And I give more words, other words, that's okay too. Ja jos minä katson häntä, että mitä sä oikein sanot, niin sitten hän antaa lisää sanoja. Yeah. Everything is okay. Kaikki on okei. It's a very relaxed feeling. On erittäin tämmöinen rento tunnelma. And really this is what we practice in our daily life. Ja tätä me harjoitamme päivittäisessä elämässämme. None of us thought that we would grow up living in a community. Kukaan meistä ei suunnitellut elämänsä tämmöisessä kommunissa. We thought we would grow up in relationships, human relationships. Vaan ajattelimme elävämme tämmöisissä ihmissuhteissa. With people. Ihmisten kanssa. But now it's become more just a state of mind. Nyt se on, olemme enemmänkin vaan mielentilassa. And the people seem to shift around a lot. Ja ihmiset vaihtuu ympärille. I am on the couch with these two now, but that could change very soon. Eli olen nyt sohvalla näiden kahden kanssa, mutta tässä voi tapahtua vaihdoksia. The most familiar face in my life was my cat. Tutuin kasvo elämässäni on kissani. Three-legged cat. Kolmejalkainen kissani. But she just passed away now, so she's gone too. Eli hän on juuri kuollut, joten hän on nyt mennyt myös. Yeah. So I've learned not to be attached to appearances. Jotenka en ole kiintynyt tällaisiin muotoihin tai ilmentymisiin. Not to take anything for granted. En ota mitään taattuna. Not to expect the form to be in a certain way. Minkään muodollinen oleta pysyvän sellaisena tai olevan tietynlainen. Because it's heartbreaking to think that love could disappear or leave. On sydäntä särkevää ajatella, että rakkaus voisi lähteä. But to feel there is a purpose in your heart. Mutta sydämessäsi on tarkoitus. Which I call forgiveness. Jota minä kutsun anteeksiannoksi. That is very inspiring and very peaceful and happy. Se on hyvin inspiroiva ja onnellinen ja rauhallinen. I've learned I can trust in forgiveness. Olen oppinut, että voin luottaa anteeksiantoon. And then everything else is just perfect as it is. Ja kaikki muu on sitten vaan niin täydellistä kuin se on. I don't look to this world to have things last. En katso tätä maailmaa niin, että asiat täällä kestäisivät. Because really there's nothing lasting about this world. Koska ei täällä mikään kestä. And it's really, it can be suffering when we try to make things last. Koska se aiheuttaa kärsimystä, kun yritämme tehdä asioista kestäviä. Or we try to hold certain things together. Tai yritämme pitää tiettyjä asioita yhdessä. It would be like trying to hold the clouds together in the sky. Se on vähän kuin yrittäisimme pitää pilviä yhdessä taivaalla. And it's very relaxing when you can just let things be as they appear. On hyvin rentouttavaa antaa asioiden vain olla niin kuin ne ilmentyvät.